Ostan. Joo, mistä? Apteekista. Joo, kyllä. Milloin viimeksi sinä kävit apteekissa? 2 päivää sitten? Yksi kuukautta sitten. 1 kuukausi sitten? Joo. Joo, 1 kuukausi sitten, kyllä. No niin, hyvä. Tänään me katsotaan, mitä sinä puhut apteekissa. Mitä sä puhut? Joo. Okei. Esimerkiksi tämä. Minä en voi hengittää hyvin. Miksi? Mikä mulla on? On uskia. Hei, tämä. Mikä tämä on? Neina. Kyllä, nenä. Joo, miksi minä en voi hengittää hyvin? Koska on flunssa. On flunssa. Joo. Joo, flunssa kyllä. Tai minulla on nenä tukossa. Tukossa. Sana. Tukossa. Eli nuha. Kyllä, nuha, joo. Nenä tukossa. Tukossa. Tämä kuva. Joo. Mitä sä puhut apteekissa? Mitä sanat? Mitä sä tarvitset? Asma. Joo, minä haluan on. Okei. Okay. Tipat, joo, Asma. Puhu. Mitä puhut apteekissa? Mitä sanat? Kun minä haluan on lääkettä, minun on flunssa. Joo. Mä haluan lääkettä. Nuha, lääkettä. Joo. Nuha, lääkettä. Kyllä. Oho, mitä mä kirjoitin? Lääkettä. Joo. Koska minulla on flunssa. Okei, joo. Koska mulla on flunssa. Joo, kyllä. Lääke mihin? Mihin lääke? Mihin se auttaa lääke? Batul Asma. Mihin? Nuha. Mihin se auttaa lääke? Auttaa, että avaa nenä. Kyllä. Voin hengittää. Kyllä. Joo. Se auttaa tukkoiseen nenään. Nenä tukossa. Joo. Kyllä. Minä kirjoitan, että onko teillä, sinä kysyt. Kysy, Patul, onko teillä? Onko teillä nuha-lääkettä? Nuha-lääkettä, kyllä. Tai lääkettä. Mihin? Tukkoiseen nenään. Mihin? Tukkoiseen nenään. Kyllä. Tukkoiseen nenään. Joo. Kyllä. Tai sitten toisessa kuvassa, kato. Nenä ei ole tukossa. Ei. Mikä nuha. Sana? Nuha, kyllä. Ja mitä? Kato. Nenän alla on märkää koko ajan. Mikä sana? Märkää. Ei. Joo. Vuotaa. Nenä vuotaa. Eli voin sanoa voita, nenä voita verta. Voit sanoa, mutta nyt ei verta. Nyt. Joo, tiedän, joo. Kyllä voit sanoa, joo. Nenä vuotaa verta esimerkiksi, joo. Jos on flunssa, sä puhut nenä vuotaa, joo. Nyt kysy, onko teillä lääkettä mihin?
Patul kysy, onko? Onko teillä nuha-lääkettä? Nuha-lääkettä, kyllä. Nuha-lääkettä, joo. Tai sitten, mihin lääkettä? Mihin? Onko teillä lääkettä vuotavaan nenän? Vuotava, vuotavaan nenän. Okei? Okay? Eli molemmat oikein. Kyllä, kyllä, molemmat, joo. Vuotavaan nenän, kyllä, koska nenä vuotaa. Joo. Onko sinulla nyt tämä ongelma? Onko sinulla? Ei. Entä tämä? Tukossa? Tukossa nyt? Nyt terve. Nyt olet terve, okei. Okay. Kyllä, kyllä. Eli tämä nenä on, mikä sana? Tukko. Nenä on? Tukoiseen. Tukossa, joo. Kyllä, tukossa. Joo, ja tämä? Mikä sana? Nenä? On vuotaa. Vuotaa, kyllä. Nenä vuotaa. Joo, hyvä. Kiitoksia, kyllä. Nyt seuraava. Katsotaan. Mitä sä puhut apteekissa? Kato. Kuva yksi. Eli tämä. Vastu. Tämä. Minulla on yskä. Haluan yskälääkettä. Joo. Mä haluan ostaa yskän lääkettä. Kyllä. Yskän lääkettä. Lääke mihin? Nuha nuhaan. Nyt yskä. Yskä. Mihin? Lääke yskään. Kyllä. Nyt kysy, Asma. Onko teillä? Onko teillä yskään? Lääkettä. Lääkettä. Yskään. Yskään, kyllä. Nyt hyvä. Joo. Onko teillä lääkettä yskään? Joo. Esimerkiksi kuiva. Kuiva yskä. Joo. Lääkettä kuivaan yskään. Onko sinulla nyt yskä? Asma, Patul? Minulla ei ole. Ei ole. Ei ole yskä. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Kyllä. Tässä kuvassa, kato, nuha ja kuumetta. Mitä puhut apteekissa? Mitä sanat? Minulla on uska ja kuuma. Haluan lääkettä. Joo, joo. Mulla on yska ja kuumetta. Kyllä, joo. Haluan lääkettä. Mihin? Mihin lääkettä? Kuume? Mihin? Kuumeen. Kuumeeseen. Joo, kuumeeseen. Kyllä. Asma kysyy, onko teillä? Onko teillä lääkettä? Hyvä. Kuumeeseen. Kuumeeseen. Joo, mihin? Kuumeeseen. Joo, kyllä. Tai kuume lääkettä. Onko joo teillä kuume lääkettä? Joo. Mä kirjoitan. Onko teillä kuume lääkettä? Joo. Hyvä. Kyllä. Jos flunssa, mihin? Mihin lääke, mihin? Flunssa. Joo. Sano. Yskä, yskään. Nuha, nuhaan. Flunssa? Flunssaan. Kyllä. Joo. Nyt puhu. Onko? Onko teillä? Hyvä. Lääkettä. Lääkettä. Flunssaan. Flunssaan. Joo. Flunssaan. Tai flunssa
Lääkettä. Flunssa lääkettä. Kyllä, kiitoksia. Hyvä. Okei. Nyt seuraava. Katso. Joo. No mitäs nyt, Patul? Vaikka tässä kuvassa. Mitä puhut apteekissa? Mitä sanat? Kuka puhuu? Pää on kipeä. Joo. Mulla on pää kipeä. Kipeä, minä ostan. Joo. Lääkettä. Päälääkettä. Ei. Ei. Panadol, panadol. Panadole. Okei, panadole. Mihin? Elikkä pääkipuun. Kipu? Kipun. Joo. Kysy nyt. Onko teillä? Onko teillä lääkettä pääkipuun? Joo, lääkettä pääkipuun. Mihin? Kyllä. Tai kipulääkettä. Kipulääkettä. Voit kysyä, onko teillä kipulääkettä? Joo. Kipulääkettä tai lääkettä mihin? Kipuun. Joo. Kyllä. Entä pään särky? Pään särky. Mitä sä kysyt? Pään särky. Joo. Teillä pääsärky. Onko teillä lääkettä? Pääsärkyyn. Joo. Pään särkyyn. Kyllä. Joo. Sanotko uudestaan, Hasma? Onko teillä lääkettä pääsärkyyn? Pään särkyyn. Joo. Onko sulla nyt pääkipeä? En. Ei. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Täällä on myös Fitsa. Tervetuloa. Haluatko puhua? Joo. Joo, kyllä. Kyllä. Katso kuva, tämä. Mitä sä puhut apteekissa? Onko teillä Kyynärpään lääkkeitä? Joo, eli sinulla on kipua. Joo. Kipua. Joo. Sinä haluat lääkettä. Kipuun. Kipuun. Onko teillä Kyynärpään kipuun lääkkeitä? Joo, ihan pieni. Joo, ihan pieni hetki. Ootapa. Joo, anteeksi. Täällä äsken kävi mun poika. Joo. Okei. Okay. Eli onko teillä lääkettä? Kipuun. Mikä paikka sulla on kipeä, Fitsa? Kyynärpää. Joo. Joo. Mitä tapahtui? Ehkä sinä lyödä. Kyllä, joo. Joo. Kyllä. Puhu. Mulla on Kyynärpää. Kipeä, joo. Mulla kyllä. Kipeä. Joo. Mitä tapahtui? Mä löysin. Löin? Löin. Joo. Seinälle, joo. Okei, okay. Joo. Mä löin kyynär pääni. Joo, minun kyynär pääni. Kyllä. Seinään. Joo, okei. Okay. Ja nyt sinulla on kipua. Kyllä. Hyvä. Entä tämä selkä? Mitä sanot? Mitä tarvitset? Ehkä ei kipulääkettä. Ehkä kylmäkeeleä. Mitä sinä tarvitset? Tai kipuvoidetta. Kipuvoidetta. Mitä sanot? Joo. Mitä sanot? Voide. Joo. Onko teillä? Joo. Onko teillä
selkä kipun voide. Okei. Onko teillä voidetta selkäkipun? Joo. Selkäkipun mihin? Joo. Onko teillä voidetta selkäkipun? Kyllä. Hyvä. Okei. No niin. No, mennään eteenpäin. Hyvä. Entä tässä kuvassa? Lapsi. Mikä lapsella on? Katsa. Mikä lapsella on? Lapsella on kutina tai... Joo. Allergia. Joo, allergia. Joo, allergia. Joo, joo. Kyllä. Ehkä ruoka, allergia. Joo, voi olla. Kyllä. Ja mitä sä puhut apteekissa? Mitä sanat? Lapsilla on allergia. Joo. Ja tarvitsen allergien voide. Joo. Kyllä. Tarvitsen lääkettä tai voidetta, kyllä. Voidetta. Mihin? Nuhaan. Yskään. Allergia. Mihin? Allergiaan. Joo. Mihin? Allergiaan. Joo. Tarvitsen. Allergian. Mihin? Kyllä. Mihin? Kauppaan. Minä menen. Mihin? Joo. Ja tämä. Sama juttu. Kyllä. Okei. Hyvä. Entä tässä kuvassa? Kato. Mitä tämä on? Mitä tämä on? Kuka tietää? Jos minulla on haava. Asma, pizza. Mitä tämä on? Jos minulla on haava, pieni. Onko se kepsi? Ei. Laastaria. Joo, se on laastari. Miksi vettä? Kato. Vesi, vettä. Miksi? En tiedä. Esimerkiksi, jos sinä menet uimaan, uimahallin. Joo. Kyllä. Jesi, joo. Se mitä? Ei ole mene pois vedestä. Ei, joo. Ja sinun haava, pieni tai voi olla vähän isompi myös, mutta se on kuiva. Joo. Sinä uit, sä uit, mutta sinun haava on kuiva. Joo, ei märkä. Kyllä, kyllä. Veden kestävä laastaria. Veden kestävä. Joo, nyt kysy, onko teillä? Fitsa, kysy, onko teillä? Joo. Onko teillä laastari? Joo, veden kestävä. Veden kestävä laastari. Hyvä, laastaria. Joo, laastaria. Joo. Lue uudestaan, Pizza. Lue. Onko teillä veden kestävä laastaria? Laastaria, joo. Miksi? Miksi sä tarvit? Koska minulla on haava. Joo. Joo, haava. Ja menen mihin? Ja minä menen uimahallin. Kyllä, uimahallin. Joo, ja tarvitsen veden kestävää laastaria. Joo. Hyvä. Vielä yksi kuva. Kuka tietää? Mitä tämä on?
Kuka tietää? Okei, minä sanon. Asma, sana. Ei muista. Et muista, okei. Joo, se on site harso. Tämä sana, site harso. Joo, sana. Site harso. Kyllä, kyllä. Joo, esimerkiksi jos, no vaikka haava. Joo, jos sinulla on jalassa haava. Joo. Okei, okay. Mitä kysyt apteekissa? Mitä sanat? Onko teillä? Joo. Mitä? Voden. Ei. Ei veden kestävä, ei. Mitä? On. Joo. Onko teillä seden? Site. Harson. Harsoa, kyllä. Kyllä. Onko sulla kotona, Asma, tätä? Site harsoa, onko sulla kotona? Joo, en. Vain ei. On lästeri. Ei ole. Joo, ei ole. Mulla ei ole site harsoa, mutta mulla on lästereä. Joo, kyllä. Fitsa, onko sulla kotona lästereä, site harsoa? Minulla on lästeriä, mutta ei ole site harsoa. Joo, okei. Kyllä. Entä allergialääkettä? Onko sulla? Joo, minulla on. Joo. Kyllä. Miksi? Koska minun vauvalla on allergia. Okei. Okay. Ja minulla on voidi Bepanthen. Joo, Bepanthenia, joo. Kyllä. Mille sun vauva on allerginen? Hänellä on poskessa, joo. Okei, okay. Joo. Maito? Maidolle? Ei. Ruoka? Ruoalle? Joo, maidolle, joo. Maidolle, okei, okay. Kyllä. Joo, mun vauva on allerginen maidolle, joo. Kyllä, kyllä. Tai sitten voit sanoa ruoalle, joo, esimerkiksi, joo, mille, kyllä. No niin, hyvä. Mitä lääkkeitä sulla on kotona, Fitsa? Allergialääkettä ja mitä muuta? Voidi, Bepanthen. Joo. Entä flunssalääkettä, nuhalääkettä, onko kotona? Ei. Joo. Entä kuumelääkettä? Joo. Kipulääkettä? Joo. Panadol. Kyllä. Panadole. Joo. Kyllä. Entä astma? Joo. Mitä lääkettä sulla on kotona? Vain on Panadol. Okei. No niin. Joo. Kuumelääkettä. Tai sitten kipulääkettä. Joo. Panadol. Kyllä. Kyllä. Okei. Minulla on tosi paljon lääkkeitä kotona. 3 lasta ja, joo, ja minulla on oma pieni apteekki täällä. Joo, kyllä, korvatipat, nenätipat ja allergialääkkeitä ja kuumelääkkeitä, flunssalääkkeitä, ripulilääkkeitä ja joo, paljon muutakin, kyllä. Okei, mutta kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Fitsa, kiitos. Asma, kiitos. Kiitoksia. Joo. Nähdään. Nähdään. Okei. Okay. Moi moi. Kiitos. Hei hei. Hei hei.